4. Verkkojen kokukerta Länkyllä. Tuijotetaan naru patentista. Ei takerru verkkonaru jääreuna. Okei. Kyllä. Ihan perinteisesti. Mitenkäs ne siitä sitten lähtis? Tää on uusi tekniikka. Siis käsi. Taisi potkia. Joo. Kai vähän. Johon ainakin vie yksi, niin kaikille on kala. Ettei tänne tyhjin käsin kenenkään. Joo. Siihen asti se on. Joo. Onko vähän isompi kuin? Vai näyttääkö? On se isompi. Oi. Kato, siinä on... Eikö siinä ole aukko? On tässä aukko, juu. Tai sillä lailla, että minä sen tästä otan takaperin. Joo. Otetaan takaperin. Se on. Onpa se pyörittänyt. Kai se voidaan saada nyt pyöritettyä, kun se ei jää. Taas saatiin kuulla. Jaha. Ja mikäs siellä? Katoriko? Toi Toi. heti perään. Nämä on kaikki kuolleet vähän. No mennyt niin äkkiä silloin. Onpa mennä äkkiä. Katsotaan, jos tää saatais takaperin. On niin ihan itsestä. Joku siellä painaa. Painaa. Eihän tääkään paljon jäässä ollut vissiin. Oliko Ei ollut paljon. Ihan vähän. Potkii. No niin. Joku potkii. Nyt on pysynyt lämpimänä kaikki paikat, ei tässä mitään hätää. Sielläkö olisi joku lahna, ei ole. Mutta otetaan toi sotku selväksi tähän. Tää ei hyvä. Ei. Siinä on pyöritystä, nyt tulee sitten. No nyt tulee pyöritys, joo. Siinä on sotku. Ei varsinainen, mutta jonkinlainen. Tää on voinut jäädä laskiessakin. Jopa. No sähän löysit kala. Jessus. No, potkiks tää? Ei se tää. Jaa, potkii. Kyllä se siinä komeasti. No niin, Siellä. kyllä. näkyy joku toinen. Ai jaa. Se lähtee siitä kyllä. Noin. Sitten siellä on. Yllätys. Potkiva. Kuha. Just meni. Siellä seuraavakin jo näkyy. Selvä. Joko mä nappasin sitä? Kyllä kai. Kertakiello. Joo, se on hyvä. Päästä vähän haluan ne viruttaa. Se on selvää siitä. Ehdinkö mä tän verestä ennen kuin sä Joo, vedät tuun? ehdit sen. Ehdin. Nippas. Se on siellä pussi, jos tuo. Niin täällä. Vielä kerran. Noin. Viet käden eri puolelle. Joo. Täältä verkon. Täällä. Älä kattas verkkoon. Se oli se pussi täällä. Täys ylhäältä täältä käsillä.
Vai tuliko se? Tää tulee läpi. Joo. No niin. Kyllä tää läpi pitäisi tulla. Katsotaan. Tää on niin vähän kiinni. Otetaan sitä vähän. Kyllä se voisi tulla läpi. Se on saanut tää läpi. Joo, läpi. Ei potki enää. No niin, saatiin 9 kuhaa ekasta verkosta. Katsotaan niiden painoja nyt vähän. Onko tosta, saisiko tosta ton puntariin? No, 1,87, 1,9. Asia selvä. Katsotaan tämmöisen tavallisen paino nyt. No nytten. 1,35, selvä. Siellä on kuva. Mittakuva se on kuitenkin. Siinä mitään potkii, mutta on. Joo. Eikö ne siemiksi käynyt tuolla ilmassa? Joo. Siinä pussi just. Niin on. Se on iso. Riikan kuvaa Joo. siellä, kun tuli vähän isompi kuva taas välillä. Kura. Löytyisikö sitten yhtään parempaa haukkua siinä? Yksi on vähän isompi, katsotaan sen painoa. Tosta otetaan kouraa. Nyt näkyy 2,7. Joo, aika hyvä.